niin, tervetuloa Valkealan rantasaunalle. Tuuppa katsomaan, niin kurkataan sisälle. Täällä on saunan lämmitys käynnissä ja mittari mukavasti nousee. Asiakkaat tulee tuossa parinkymmenen minuutin päästä nauttimaan löylyistä. Hyvistä löylyistä. Täällä on aina tosi hyvä tunnelma. Ja sitten täältä on hyvä lähteä vilvoittelemaan tonne mukava viileeseen lampeen. Tää on oikein otollinen päivä avantouintiin. Keli on mitä mainioi. Aurinko mukavasti paistaa ja rapsakka pikkupakkanen ja hyvät löylyt. Tänne kelpaa tulla vähän kauempaakin.